Joo, no muuta toivottavasti. Tuomas Sara, miten märkä ilmiö on mennyt järjestäjän näkökulmasta? Tässä on koitettu ottaa longisti ja ottamatta turhia paineita. Ei tämä tietenkään mikään ihannekeli ollut. Eilen oli aivan mahtava päivä, kun täällä kasailtiin kamoja. Sitten ne vähän jo lupaili, että tänään olisi tullut yhtä kaunis päivä ja ehkä me nuolattiin ennen kuin tipahtaa. En mä tiedä. Luonnon ilmiöille ei mahda mitään. Tässä tapauksessa ilmeisesti ihan hyvä, että festari myy ennakkoon loppuun. No joo, tästä tapauksessa täytyy olla kyllä siihen erityisen tyytyväinen, mutta toivottavasti tästä nyt ei tule tietenkään mitään semmoista takaiskua sitten jatkoa ajatellen, mutta kyllä mä uskon, että ihmiset ymmärtää sitä. Miten olet sä itse kerännyt yhtään katsomaan esiintyjä tai muuten nauttimaan festarit? Jopa hieman tuossa ehdin Vanerpaa, katsoin pari biisiä tuolla Rankkasateessa ja yhden biisin näin jahtokoululta ja Röykkä ja Severiä ehdin 3 biisiä. Ihan kiitettävästi tähän mennessä. Sanotaan, että meillä on valmistelut sen verran paremmalla mallilla ollut tänä vuonna kuin aiempina vuosina. Että on ollut hiukan aikaa itsellä tässä vaiheessa, mutta nyt tämä meni tietenkin uusiksi tämä koko paketti. Katsotaan, aurinko melkein paistelee, että saadaan kohtaisi firma pystyyn. Miten nyt sitten tässä tilanteessa festaripäivä sinun osalta tapahtuu? No se jatkuu varmaan tämmöisen kriisipalaverien merkeissä ja katsotaan, että jos me saadaan sähköä vielä, että tuollahan nyt 2 lavaa pimeänä täällä hetkellä Hukkasen johdossa, mutta jos me saadaan sähköt pelaamaan, niin ei mitään, kun jatketaan vaan Woodstockin hengessä. Ei mitään, mutta kaikista huolimatta toivottavasti hyvää festariin jatkoa. Joo, kiitos.